Moikka moikka. Hei, kuuntele. Ehkä kuulet linnun tai lintujen laulavan. Lintu laulaa, linnut laulavat. Joo, on tosi keväinen soundi. Kuulostaa ihan keväältä. Hei, tervetuloa Easy Finnish-kanavalle. Mun nimi on Jarno ja tää video on Slowly Spoken Finnish video. Ja aluksi haluan kiittää. Kiitos paljon kaikille jäsenille, lahjoittajille. Kiitos tosi paljon ja kiitos paljon myös seuraajille. Yritän tehdä teille jäsenille aina vähän jotain ekstraa, videoita, tarinoita, kielioppiasioita ynnä muita. Kiitos. Arvostan tosi paljon sitä, että tuette minua. Arvostan tosi paljon. Ja YouTube on tällä hetkellä minun tulonlähde. Eli tulonlähde tarkoittaa, että saan rahaa YouTubesta. En ole saanut töitä, sellaisia töitä, että ne olisi jatkuvia. Viimeksi olin nyt ranskan kielen opettajana. Tein yhden tunnin, niin sanotusti pidin. Ja sitten minulta peruuntui suomen kielen kurssi. Ei tullut ketään suomen kielen kurssille, niin se peruuntui kokonaan. Se kurssi olisi alkanut nytten helmikuussa, tässä kuussa, mutta ei sitten kukaan siihen osallistunut. Siellä oli vain yksi ilmoittautunut ja olisi tarvittu 7, että se kurssi olisi toteutunut, mutta ei se toteutunut. Eli kiitos paljon siitä, että tuette minua, niin saan ostettua vähän kahvia aina joka kuukausi. Mitäs mä kävin äsken suihkussa, parta vähän märkänä ja olen tässä nyt Turussa ja olen alkamassa lukea kokeeseen. Mulla on tentti keskiviikkona, niin pitää lukea siihen kokeeseen. Olen käynyt läpi koealueen yhden kerran silleen katsomalla, mutta en ole nyt sen jälkeen sitten lukenut siihen hirveästi. Eli kun minä luen tenttiin, niin mä yleensä käyn koealueen läpi ja sitten mä teen muistiinpanoja. Kirjoitan yleensä niin kuin, jotain ylös niistä aiheista, mitä ollaan käyty luennolla. Ja nyt me olemme saaneet tenttikysymykset, tai siis listan kysymyksistä, joista osa tulee sitten tenttiin. Eli oliko siellä nyt 13 kysymystä, joista tulee osa tenttiin. Ja kävin sen listan läpi ja ei ollut mitään vaikeaa ehkä, mutta jotain sellaisia asioita siellä oli, en osannut vastata. Eli pitää tutkia asiaa ja hakea vastauksia niihin kysymyksiin ennen kuin menee tenttiin. Joo. Mut nyt ainakin linnut laulaa tuolla kovasti. Joo. Tänään haluan puhua tällä videolla hieman siitä, että mitenkä sinä voit kertoa asioista. Eli jos sinä kuulet jotain tai sinä luet kirjan, sinä luet, sinä tiedät jotain, niin miten siitä asiasta voi kertoa suomeksi? Eli miten sinä voit kertoa jonkun asian, minkä sinä olet kuullut? Niin muutamia sellaisia vinkkejä,
miten suomeksi voi alkaa kertomaan asioita. Okei, ensin sä voit sanoa, että esimerkiksi jos olet lukenut kirjan, niin voit sanoa, että hei, minä luin kirjan, jossa muuten sanottiin näin, että hei, mä muuten luin kirjan. Mä luin kirjan, jossa sanottiin näin, että Suomessa on paljon saunoja. Tiesitkö sinä tämän? Suomessa on paljon saunoja. Voit esimerkiksi sanoa noin, hei, minä luin kirjan, jossa sanottiin. Tai sitten, että minä kuulin tänään, minun työkaveri puhui, että Suomessa on paljon saunoja. Että suomalaiset tykkää saunoa. Minä kuulin tänään, kun minun työkaveri puhui. Minun työkaveri kertoi, että Suomessa on paljon saunoja. Suomalaiset tykkää saunoa. Voit helposti sanoa, että esimerkiksi, että minä luin, minä kuulin, tai sitten minä näin. Minä näin tänään. Minä näin tänään. Tai sitten minulle sanottiin, että Suomessa on paljon saunoja. Yksi herrasmies, yksi rouva sanoi minulle tänään, että Suomessa on paljon saunoja. Että suomalaiset saunovat paljon. Että suomalaiset tykkäävät saunomisesta. Minä kuulin, minä luin, minulle sanottiin, minulle kerrottiin. Hei, hän kertoi minulle, että Suomessa on paljon saunoja. Minun työnantaja kertoi minulle. Minun esihenkilö kertoi minulle. Minun vaimo kertoi minulle. Minun vaimo sanoi minulle. Minun vaimo luki minulle, että Suomessa on paljon saunoja. Minun vaimo luki sanomalehdestä tänään, että Suomessa on paljon saunoja. Eli kun rakennat tällaista, että joku kertoo jossain jotain ja sinä kerrot sen, eli vähän niin kuin epäsuorantaa kerrontaa, niin siellä on aina, että minä kuulin, minä näin, minä luin, minulle kerrottiin, minulle sanottiin, minulle luettiin, minulle luennointiin. Jos olet luennolla, niin joku luennoitsija luennoi jostain aiheesta. Olin tänään luennolla, jossa luennoitsija kertoi, että Suomessa on paljon saunoja. Olin tänään luennolla. Luennoitsija kertoi, että Suomessa on paljon saunoja. Joo, eli yleensä jotain on tapahtunut. Eli jotain tapahtui aikaisemmin. Ja sinä kerrot sitä asiaa eteenpäin. Niin helpoin tapa on sanoa, että sinä kuulit. Hei, mä kuulin tänään, että hei, Pekka sanoi minulle tänään, että Pekka kertoi minulle tänään. Minä kuulin, kun Pekka puhui tänään. Pekka kertoi tänään, että Suomessa on paljon saunoja. Minä näin, kun Pekka oli tänään kaupungilla ja puhui ja kertoi. Minä olin tänään luennolla, jossa Pekka kertoi, että Suomessa on paljon saunoja. Joo, mutta enemmän tällaisesta, niin voit ajatella sitä, että olet tavallaan viestin viejä, eli viet viestiä eteenpäin
sinulle on kerrottu jotain ja sinä sanot sen asian eteenpäin. Nyt kuulet tässä hetkessä, Suomessa on paljon saunoja. Okei, Suomessa on paljon saunoja. Sitten huomenna. Eilen minulle kerrottiin. Eilen minä kuulin. Eilen minä luin, että Suomessa on paljon saunoja. Eli tämä on tyypillisin tapa minusta kertoa asioita. Hei, mä kuulin, kun se yksi sanoo. Hei, mä kuulin, kun se yksi henkilö, joku sanoi. Mä kuulin, kun se sanoi minulle. Mä kuulin, se kertoi minulle. Hei, mun lapset sanoi eilen, että tänään sataa lunta. Mun lapset kertoi eilen, että Suomessa on paljon saunoja. Okei, hei, jos sait jotain ideaa tästä, niin laita tonne niin kuin kommenttia. Ja tää oli tällainen pieni ajatus siitä, että jos esimerkiksi katsot jonkun, vaikka jonkun tarinan, esimerkiksi katsot jonkun videon tai elokuvan, niin miten voit kertoa siitä? Katsoin eilen elokuvan ja siinä oli niin ja näin. Katsoin eilen yhden videon, Pekka ja Musti. Pekka söi aamupalaa siinä videolla. Musti nukkui. Joo, mutta tällaisiakin asioita kannattaa miettiä kielenopiskelussa, että kun harjoittelet puhumista, mutta voit harjoitella myös tavallaan narratiivia, jonkunnäköistä kerrontaa eteenpäin. Sekin on hyvä ajatus. Että jos osaat puhua, että minä teen, mutta se, että minä kuulin eilen, että myös sellainen rakenne. Minä luin eilen, että okei, mutta hei, kiitos katsomisesta ja voit tilata kanavan, lahjoittaa, liittyä jäseneksi. Voit säätää nopeutta. Jos puhun välillä liian nopeasti, niin voit säätää. Ja jos tekstityksissä on jotain virheitä, yritän aina katsoa tekstityksen, mutta täytyy sanoa rehellisesti, että en välttämättä katso joka sanaa niin tarkasti. Yritän kyllä parhaani, mutta olemme ihmisiä, olen ihminen, en ole kone ja tekoälykään ei tee niin hienosti kaikkea. Mutta yritetään, kehitytään, tehdään joka päivä jotain, että me kehitetään paremmiksi. Okei. Moi moi!